perkeleeseen kiinni. Elä koko ajan kiinni perkeleeseen vapaaseen. Kirjon alueen rajat on niitetty alue. Sen ulkopuolelta kun menette, niin olette paineet taistelukkoon. Ja teillä on mahdollisuus tarjota. Halli luuli, että me ollaan se edes suojelemassa. Ei, me ollaan niiltä vakaa, meitä takana. Älkää huoli, kun äärit. Halli kyllä hoi. Hyvä, me jäi tästä pois. Halli haluaa kato perinnön, niin se on niinku tää sotaskunta. Mä en kyllä ymmärrä, minä menin kutsuttu tottumia. Ei oo nyt tullut. Varri tahtaa perinnön. Tää on Sporttu. Sporttu! Sinne Tää on jännä pikku. Armeijan komentaja lähti kuselle, sitä pelottaa. Mitä? Milloin annetaan keihään mennä? Mä en kuulu vielä. Milloin annetaan keihään mennä? Heti kun saat tarpeeksi. Niin nopeasti kuin pystyt. Määrä on tärkeämpää kuin vastapuolen porukkaa joka tapauksessa. Siitä vaan. Että me nyt tolla keihään. Siit tulee hyvä juttu. Laitaa avorivi! Avorivi! Juhani! Juhani! Portas niitä meette! Pelkälään vielä! Kumpaan laittaa? Avorivi! Vai meneekö se jollekin muulle? Päivää. Mä torppaan tästä sitten ja yli tai välistä riippuen vähän miten te ootte. Otaks sä ton? Mä oon tän. Joo. Kuitenkin mä heitän jotenkin omaa tuokkaan. Mä mihin näihin yltä. Ihan hyvin. Juhanilla on lippu. Et se oli niinku 0,7 ja 0,7 meidän päältä muuta. Kylvet suojaa keihät tappuun. Paitsi jos vedetään rynnäkköri niin kaikki tappuun. 0,7 oli kuolla meidän takana, mistä oli 3. Se oli ihan älyttömästi. Oliko se he, jotka talouden kokoiset? Juoni! Juoni! Niin joo, nuori. Joo, menee jostain siellä. Joo. Mitä on perkeleen johtaja? 2008 se oli siistiä. Kirstuun lähetettiin. Meillä hirveen väijytys siinä. Kilpitunno lähtee. Me tulee oikealta. Me tulee oikealta. Me halutaan tavoittaa ojaa ennen noita. Juoni! Tonne noin. Mitä suunnitelmia? Siellä on turraa. Turraa. Sää turraa ja pikkaa. 0,7 viimeinen. Se on turraa. Hurtat! Tämä! Hurtat tänne! Hurtat! Hurtat! Puralle! Puralle! Jää rauhassa! Kupissa rynnäkäi, niin askel taakse, joustaa! Kupissa rynnäkäi, niin joustetaan! Yhä kaatuu siihen ajaa! Paro päätä, tästä tulee keihästä kohta sille. Jousi on vasemmalla, kattokaa! Jousi vasemmalla, varka pää tänne! Joo, jousi on vähän huonoa. Vasemman puolelle kilpimies! Anna maalia! Rynnäkkäin! Lauri, tehkää tilaa Laurille, että se pääsee eri viin! Tehkää tilaa Laurille! Maksimoidaan riviin! Plus yks combat resolution! Varka päät, jousi vasemmalla! Okei, okay, on.
Pidetään! Heitä kaikki galleriin valmiina. Hyvä! Hyvä! Ja mistä ei pääse tosta mitenkään? Pidetään! Ihan rauhas! Siellä on perkele! Eteenpäin mars! Eteen! Turppa! Keihäs tekee työn! Takara! Se on pahin korttaa.